Hey guys! Today magluluto si Mr. Cupido. What did you say, Perkele? Yes, that is the magic word. Okay. What's happening here? Vehnäjauho. Mikä? Vehnäjauhoja. Vehnäjauho. Wet flour. Joo. We mixed the How many cups did you put here? 4 deciliters. Oi. We mixed the dry ingredients together. Joo. And this is vanilla sugar. What is that? Vanilla sugar. Joo. Vanilla sugar. Baking powder. Vanilla sokeri. Baking powder. Baking powder. What is in Finnish baking powder? Leivenjauhe. Sitten Sitten. mitä? Ai, sokeria tulee paljon, mutta suolaa yksi teelusikka. Tämä on suola. Ai. Tää on suola, eiks niin? Joo, suola. Yksi vain sitä myös. Ops. Mutta sokeria tulee paljon. Joo. Joo, 1,5 desilitraa. Oi graabe. Alla. Paljon. Joo, sun sokeri on melkein loppu. Minulla ei oli sokeria. Sokeria kahvista. Kahvia varten. Kahvia varten. Kahvista is from coffee. For coffee. From. Ups. Mix together. Flux together. Oi. Kusinani mister. Yeah, only today. Once in a blue moon, kusina ni Mister. I will throw flour to you. And sometimes there is the evil laughter of the aswang. Then, what next? Joo, sekoitettu sitten. Tarvitaan maito. Joo, paljon maitoa laitetaan? Maitoa tulee 8 desiä. Oi. Punaista maitoa. Red milk, this is good. Joo. Neljä. 5. 6. 7. Olitko varma? Kyllä, totta munassa. Paljon maitoa. Kyllä, 8 desiä maitoa. 8. Sitten laitetaan, oliko täällä kananmunaa? Saa ottaa täältä. Tarvitsetko tämä? En tarvitse. Okei. Okay. Katso, sinne meni humpuista, hei. Ja niin, olihan se 2 kananmunaa. 2, vain 2. Mm-hmm. Ui, minä luulin, että 4 kananmunaa. 4 kanaa vai kananmunaa? Niinpä. Kananmunaa. No niin, ja sitten... sen pitäisi olla jäähtynyt, ei kuuma. And then mix together. I'll love you forever. Maybe it should have been mixing while adding, I don't know. Well, Yo, exactly. what we did earlier, and this is now hot still. It should be cooled down, this margarine,
but I will add it anyway here. Exactly. If I remembered, first mix all the dried ingredients, and then after that, putting milk slowly. I should have put the oven on long time ago. Oi. Yeah. See? Sitten sikoita. See, it looks good. So we add here. Wait. Pannukakku. Joo, resepti on maailman paras pannukakku. I'm not sure about that, but... Olin varma. Hmm. Se on herkullista ja hyvä. Joo, eiköhän se menettele. No, Yeah. whoops, what is this? Oops, there is something. Onko se meidän iltapala? Jaha, on aika makea iltapala, mutta no, miksei. Ei, miksi? Mm. Medyo nasunog yung pancake. Pero okay lang. Mukhang masarap naman. Mhm.